Moi! Tänään pitäisi tehdä vähän mönkkäristä videoa. Mulla on siinä tuolla SCC:n takakuuppa. Tää on hyvä. Tässä on hitaasti tilaa. Mutta tässä on sellainen ongelma nytten, kun mä laitan siihen ton perälevyn perään, niin sit ei näe ollenkaan. Tää on niin iso tässä perän päällä, että tuolta ei näe tuolta kuupan takaa sitä perelevyä ollenkaan. Ja talvella tietysti ei tarvi näin paljon säilytystilaa muutenkaan. Enkä mä varmaan, no mulla on muutaman kerran, kun jos mulla on moottorisaha ja bensapytty täällä kyydissä, niin sit se on ihan hyvä ollut. Moottorisahallekin voisi tehdä jonkun laipatelineen. Niin mä löysin tämmösen. Tää on Stanley Fatmaxi kotelo. Löysin tämmösen. Täällä nyt on tää sisäosa. Tää voi heittää pois. Niin, tässä on tiiviste tuolla yläreunassa. Onko kumitiiviste? Taitaa olla. Ja sitten tässä menee reunus vielä. Ja tää on umpinaan kuuppa. Niin tää on vesitiivis ja tässä on hyvät lukot. Mä pistän sen eri päin tuohon. Pistän, että se aukeaa takata päin. Mielestäni nämä on vähän hölmöjä, että se aukeaa tuolta edestä taaksepäin. Ja siis siellä on toi selkänoja, niin se ei pääse tonne eteenpäin aukeamaan. Niin sit se aukeaa näin. Tää on aina purettava sivusta. Takaa tai ei pääse tänne. Niin. Tää olisi tuolla aika siro. Oliko tää? En muista mittoja, mutta mitähän tää olisi 20. Olisiko tuo 50 senttiä leveä ja 30 senttiä korkea ja 30 senttiä syvä. Mutta netistä löytyy mitat tähän ja sitten tässä on noin korvakkeet vielä, että tähän saa lastattua toisen päälle sitten vielä. Nyt mulla riittää tää. Tänne on mun mielestä jos sopiiko toi bensapänikkä. Sopii. Siitä saa 5 litran varabensa. En tiedä sopiiko toi moottorisaha kompikannu tänne. Siinä on se öljysäiliö vielä. Pitää kokeilla. Mutta senkin voi laittaa remmillä kiinni tonne keulaan tai sitten tuohon säiliön viereen. Mutta tää riittää mulle talveksi, että mä saan ton, kun lähtee lumi aurailemaan, niin saan ton varapensan mukaan. Ja sit sinne saa hanskoja ja pipoa ja kaikkea pientä vielä supimaan. Se on oikein hyvä. Mutta nyt pitäisi sovittaa se tohon. Tää on tuolta täältä kiinni tuollaisilla U-pannoilla. Siinä on 3 remmiä tai 3 noita. Otetaan noin tuolta irti ja katsotaan kuin se istuu siihen. Mä nyt nykäsen tosta noin akkuporalla noin ruuvit irti. On tällä kympihylsy siihen. Sitten ventiliokaaret. Noin. Mikä vähän huonossa kunnossa nuo kaaret. Ja olisiko mulla 6 pakkaa tuolla. Tässä korjaa nuo kierteet noista. Joo. Sitten se lähti hassun näköinen tää.
mönkkäri ilman tuota komuuttia, kun tottunut siihen, miltä se näyttää. Kalju. Joo. Sen verran piti sanoa, että mulla oli aikaisemmin toi rekisterikilpi tossa kiinni, mutta sit mä keksin, että mä saan tänne jatkomutterit tonne alkuperäiseen paikkaan ja sitten siihen noin siipimuttereilla toi kilpi kiinni, niin mä saan ton tosta siipimutterilla kilven irti ja sitten saatan vinssin täältä pois, jos tarvii. Ja samalla saa ton kilven valon taas toimimaan. Joku väitti, että kilvenvalo pitäisi toimia mönkkärissä, jos sellainen on. En tiedä, pitääkö paikkaansa, kun traktorissa ei tarvitse olla kilvenvaloa. Minkä takia mönkkärissä pitäisi olla. Mutta se nyt on oikealla paikallaan ja sit mä saan sen tosta irti. Joo, katsotaan kuin se passaa siihen. Nätisti. Se on just ton selkänojan levyinen. Mutta se vaan tulee sama ongelma kuin ton kanssa, niin on tuo selkänoja tänne ja 10 senttiä rakoa, että se sopii aukeamaan. No mitäs näin päin. Niin se saisi olla tossa noin. Nää pystyy kyllä nämä lukot käyttämään vielä tuolta välistä. No. Kyllä se on pakko vaan laittaa noin päin. Nää on hankalia tällaiset selkänöt. Ja miksi se pitää olla noin hirveän kokoinen? Jos saisiko tuohon jostain pienemmän selkänöjä. No, laitetaan se noin päin. Kyllä sitä pystyy näinkin päin käyttämään. Joo. No nyt sen saa vielä täältä näin tonne keskelle kiinni. Noihin keskiputkiin vedetään se tuolta noin läpi. Tarvii piirrellä paikka sillä, että mihin se porataan. Tietää sitten noita lenkkien paikat. Mä ostin uudetkin tällaiset 8-milliset. Sitten laitanko mä nää vähän sitten nää pienet. Nämä kutosetkin riittäisi, mutta ne on niin huono kuntoisia. En pistä nuo kasit, kun ne on ehjät. Mutta tarvii piirrellä sinne tussilla merkkejä, niin sinne ei tee mitään kuvaamista. No, nyt siinä olisi viivat, en mä tiedä näkyykö, mutta tossa noin ne viivat. Ja pitäisi saada tänne mahdollisimman lähellä tuohon. Siihen se pitäisi käydä. Jos mä laitan sen näillä kaseilla, niin mä tarvin Ai, sehän oli terä. Kaseilla, niin mä tarvin isomman poranterän. Tarvii käydä hakemaan isompi poranterä. No, nyt on 9 terät. Täytyy vielä katsoa, mihin se menee.
on just noin kaapelikiinnikkeet. Tästä mun vähän siirtää se tonne päin. Sentin verran. Niin kuin noin. Joo, aika lähellä. Mä en tiedä kuinka tää kuuppa kestää, että se on tosta pohjasta kiinni, mutta sen näkee sitten. Tää voi tehdä vaikka muovista jonkun vahvikkeen sitten, jos se tuntuu siltä, että se ei kestä. No. Ja miten mä laittaisin noin ton lätkän sinne alle. Mä hioon näistä nää rajoittimet pois. Noin, nyt se menee sinne. Tää on tosiaan veneen keulalenkki, niin se on rajoitettu, että se ei mene tonne loppuun asti. Nyt se saa mennä. Se pitäisi sitten sovittaa tonne paikalleen. Tarvii varmaan hakea siihen vielä nylokkimutterit ja nää pitää lyhentää sitten. Mä todennäköisesti tuolta sisäpuolelta vedän rälläkällä poikki. Hakisinko mä nyt tänne? Mä käyn nyt hakemaan ne nylokit siihen. Sitten mä tarvin pitkä hylsy. On nyt löytynyt pitkää 13, mutta pitää laittaa nuo normipuulteella se ja sitten vaan lyhennetään ne ja vaihdetaan siihen nylokit. Tässä on varmaan tän lätkän tonne alle ja sitten mä sen tekisin. Joo, tuolla se varmaan tulee. Ja kyllä taipuu tuo pohja. Sitten pistetään noin koririkat sinne yläpuolelle. Joo. Siinä. Saat kuvattua mitenkään, mutta pysy siinä. Ei pysy. Justiinsa tuo johto tuossa kohtaa. Olisiko me se tollaan tehty?
Mutta varmaan tosta niitä pysty lyhentämään. Topea sovittua rälläkkä tänne. Tää on vähän hölmä, kun ne jää nuo kannat nyt törröttään tonne. Rimpulla se on tollaan, mutta pitäisi saada tuolta. Mentiin. No, se kiikkuu siinä. Miksi se kiikkuu? Niin kun se ei ota tuolta etureunasta kiinni. Aika paljon toi pohja antaa periksi kyllä. Tähän sen laittaisi. Ja sitten jos tekisi tuon kokoisen levy jostain. Pitää käydä kattoo, saanko mä sinne jostain levyyn tonne pohjalle. Tietysti mulla olisi alumiinilevyjä. Niin siitä jos tekisi sellaisen lapun tänne. En tää nyt haittaa mitään. Kyllähän se kyydissä pysyy ja sit kun sinne tulee tavaraa, niin se menisi kyllä, mutta pitää käydä kattoo mitä tuolta löytyy. Kaikkea varastosta löytyy. Oli tällainen, olisiko tää 10 millinen muovilevy. Aika iso palanen. En tiedä mistä lie. Tehdään tästä sinne sisäpohja. Sitten mietin, että pitäisikö olla toisenkin sinne alapuolella. Jos 2 pohjan väliin. Mutta mä luulen, että on kun laittaa tonne sisäpuolelle ja se kyllä voisi vetää ruuveilla kiinni tonne pohjaan. Pitää ottaa tuo komuutti irti ja katsotaan kummalle puolelle se laitetaan. Kyllä se nyt sisäpuolella laitetaan, mutta jos se vetäisi vielä ruuveilla kiinni sitten kulmista. Ja sopisi olla ne kannat tuolla alapuolella ja senkkaisi sen tosta läpi. No, mä otan ton irti, niin katsotaan. Jeti on. Pohja oli. Siinä oli nuo jalat. Jonkin verran siitä lähtee korkeudesta kyllä pois ton kanssa. Jokain tuo menee toi. Ei mene, ottaa kanteen kiinni. Itse. Onko mun laitettava se tonne alapuolelle sitten? Joo, sillä lailla mä teen, pistän sen tonne alapuolelle. Ja sitten ruuvit tänne kulmiin. Se sanoo olla isompikin tää levy. Ja saattaa, se on ihan hyvä. Joo.
Silloin mä hion nyt noin jalat pois siitä ja sitten ruuvataan se tuohon pohjaan kiinni. Noin. Sitten 8 millin poranterä. Keksin siihen, mä laitan tällaiset litteäkantaiset ruuvit siihen. Mun mielestä se sopi tuolla olemaan. Johonkin siihen. Noin. Katsotaan mihin ne meni. Kaikki osuu. Tässä yksi on. Noin. Nyt voidaan poraa noin kiinnitysreijät tuolta. Noin, ihan se on. Nyt yritetään pistää rälläkällä noin pultit poikki siitä ja vaihtaa ne nylokit. Noin, nyt siinä olisi nylokit ja rikat. Järeä pohjalaatikossa. Sitten voi jos sovittaa sitä ton paikalleen. Sieltä pitää noin lätkät pois. Nyt siinä on sileä pohja, niin se ei tarvii enää.
se sitten istuu. Nyt mä voisin periaatteessa pistää nämä laput tänne sisäpuolelle. Joo. Siihen se tulee. Tässä merkkaa noin. Merkkaa noin, mistä se katkaistaan. Vielä pitää ottaa irti. Siinä taas jää nuo tyngät sitten, mutta ei pysty alapuolelle oikein laittamaan. Otetaan näistä pätkät pois. No niin, nyt on. Näkeekö sieltä mitään? Lenkit lyhyemmät. Otetaan se taas kerran paikalleen. On kyllä hyvä, kun nuo johdot on tuolla alla, niin lenkit pysyy tossa. Siis jos pysyy, mutta sitten laput sinne. Nyt on jäämiboksi. Ei hytky enää. Täälläkö sen saa kiinni tuolta? Kansi heivaa. No. Siitähän se aukeaa vielä. Pitäisikö kahva ottaa pois? Olkoon nyt siinä. Mä sit kahvasta nostaa sen. Pultit nyt on vähän pitkät vielä. Pitää katsoa kotona, sopiiko toi akkurälläkkä tonne sisälle tai sitten joku muu vaihtoehto. Tai sitten riivaa ottaa noista sentin pätkät pois vielä. Mittaa toi. Mutta miten haittaneeko tuo mitään? Alkaa se bensapänikkä menee sinne. Se jää just pulttien päälle tossa. Tuollakin se jää pulttien päälle. Se on tuossa keskellä. Takareunassa. No.
No, ne pitää lyhentää sitten. On huonot tuollaiset kiinnikkeet, kun ei niitä oikein millään saa tuonne alapuolelle. Siinähän tuo nyt olisi huomattavasti pienempi. Mitä tuo on tuo iso laatikko. Nyt näkee tuosta sivusta ohitte. Niin nyt näkee kummaltakin puolelta tuosta. Ja varmaan näkee ihan, no ei tarvitse peilistä ihan nähdä, noin niin surkeat peilit, mutta mut nyt näkee kuitenkin. Kun istuu kyydissä, niin nyt siitä komuutti ei peitä enää näkyväisyyttä. Ja sitten tuolla on nuo reijät vielä. Niin siitä näkee nyt. Joo, ihan hyvän kokoinen boksi se on. Ainoa vaan, että on tuo piton selkänoja. Jos on lyhkäinen mönkkäri, niin sitten ei ole tuommoista ongelmaa. Lyhkäisessä mönkkärissä ei ole selkänojaa. Se on tää pitkä, kun on kaksipaikkainen, niin pitää olla selkänoja. Nyt semmonen kuljetuslaatikko. Tosiaan tässä on aika hutera toi pohja, niin kannattaa tuolla joku muovilevy tai vaikka vaneeri tai jonkun pulttaa tonne pohjaan kiinni. Tuosta saa aika paljon tukevamman. Tätähän ei ole tehty siihen, että sit kiinnitettäisiin pohjasta mihinkään. No nohkaisia, mutta semmonen. Tää nyt ei varmaan, itse asiassa varmaan tulee vähemmän ylittä tuolta. Ne tuleekin reilusti. Mitäs tää oli? 38 senttiä tosta selkänojasta. Se on 34 senttiä selkänojasta. Se nyt on 4 senttiä lyhyempi tosta perästä vielä. Semmonen. Tietysti jos olisi leveämpi, niin lukot jäisi tähän ulkopuolelle. Kyllä ainakin mun nakeilla ton saa tuolta auki ja se saa jäädä tohon. Sitten se aukeaa ja pysyy aukikin vielä. Kannesta on tehty kauhean järeä. En tiedä miksi toi pohja on ihan sileä, että siinä ei ole mitään muotoja. Vähän hassu. Hassu systeemi. Toi olisi, jos olisi erilaiset, tai jos olisi latat tänne alle. Tuollain lattarauta kuin toi on, mutta tuossa saisi olla 5 milliä paksumpi, niin silloin pystyisi laittaa noin kupukantapultit tästä päältä näin ja sitten se lätkä tonne alle ja tähän palkin alle ja sitten vaan mutterit siihen kiinni. Se olisi paljon järkevämpi kiinnityssysteemi tällaiseen. Voi olla, että mä todennäköisesti sitten teen siitä sellaisen. No, eihän sitä nyt luon tuonne periksi tehdä mitään huonoa, niin mä nyt otin noin pois ja porasin näihin 8 milliset reijät näihin vanhoihin lenkkeihin. Nämä näköjään samalla jaolla. Ja sitten pistin tonne nuo samat kupukantapultit ja tänne alle sitten 2 noita lätkiä päällekkäin ja sinne nilokkimutterit, niin nyt se on.
Nyt on tasainen pohja. Ja kaikki mutterit on tuolla alapuolella. Tuolla se olisi pitänyt heti tehdä, mutta aina yrittää oikoon. En tiedä miksei niitä laiteta tolleen alun perinkään totakaan iso. Pistäis tämmösen ja sitten ton vaikka ison rikan sinne väliin. Se ei me pohjasta läpi. Miksi pitää olla tällä ja sitten ne pultin kannat on siellä yläpuolella. Vähän tyhmä. Mut nyt se on hyvä. Ei tarvitse korjata enää jälkikäteen. Ei siinä. Kivu kattelit ja nähdään taas. Moi.